Tervetuloa Isännänpöydässä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja vieraanani on Martti Falk. Tervetuloa Kaima. Hei, kiitos. Ihana olla täällä TV7-studiossa kanssasi, Taivaan-iskän kanssa. Niin kun sinun vaatetuksesi näkee, että sä olet pastori ja sen mä tiedän, että sä olet hyvin paljon ollut ulkomailla lähetystehtävissä ja käytät myös nimeä lähetyspastori, mutta vaikutat myös kotimaassa. Käytkö sitä läpi, minkälainen tausta tässä on? Joo, tässä on semmoinen tausta, että olen Billy Grahamin kasvattaja eteläbaptistien, sen tiukemman linjan baptistipastori ja sitten 33 vuotta on pappisvihkimyksestä ja sitten Jumala on vienyt tiet erityisesti maailman köyhimpään maahan Haitille, jossa olen saanut vierailla 28 kertaa. Ja Haitihan on erilainen maa kuin Suomi. Siellä on maailman vähiten puhdasta juomavettä per asukas, kun Suomessa on taas eniten puhdasta juomavettä per asukas. Ja sain olla siellä Haitin maanjäristyksen jälkeen siinä mittavassa katastrofin jälkeisessä ajassa. Ja Haitin maaperässä rukous tuli toteen, kun minä huusin Jumalan puoleen. Isä, anna sateen langeta tähän. Niin kuin Raamatus on hieno Jesajan kirjassa. Minä teen virrat erämaahan. Niin siellä puhkesi 12 puhdasta juomavesilähdettä maanjäristyksen kurjuuden katastrofin keskeltä, joka antoi tulevaisuutta ja toivoa. Ja sitten siellä kun tehtiin avustustyötä niin Port-au-Princen sen lohduttoman tuhon keskellä, niin vastaan käveli Wilbert Fortune-niminen mieshenkilö, joka kertoi, että hän on menettänyt kotinsa, vanhempansa ja kaiken. Ja sanoi, että voinko minä adoptoida sinut isäksi, sinä näytät sopivalta henkilöltä. Ja niin me tehtiin käänteinen tämmöinen epävirallinen adoptio ja viikoittain ollaan Wilbertin kanssa yhteydessä. Ja nyt ollaan myös palattu lähetysmatkalta sieltä suunnalta. Ihan lyhyesti tästä maasta, niin kuin sehän on aika lailla vapaa kristinuskosta ja siellä on rikollisuutta ja köyhyyttä ja silloin on kaikkea tätä. Joo, meillä varmaan menisi koko ohjelma-aika Haitin käsittelyyn, mutta Haiti on mielenkiintoinen maa, noin 11 miljoonan asukkaan maa ja ainoita maita, jotka on Ranskan siirtolaismaana voittanut tämän orjakapinan ja itsenäistynyt silloin. Haiti vietti 200-vuotis itsenäisyyspäivän juhlia 2004 ja silloin Haitin hallitus, joka on hyväksynyt voodoon, tämmöisen kirouksen, noitatohtoriuden, se ei ole ainoastaan sitä, että nukkeihin tökitään neuloja, se on valtava kirous, valtava tuhoava sielunvihollisen voima, niin silloin tänä 200-vuotis itsenäisyyspäivän juhlissa, niin Haitin hallitus teurasti lampaan, joivat sen veren ja julistivat liiton sielunvihollisen kanssa seuraavaksi 800 vuodeksi. Olin siellä pastori Markku Narisen kanssa tuona päivänä. Verinen levottomuus puhkesi, vallankumous ja Jean Beristide Aristide ajettiin maan pakoon. Se oli muuten karkauspäivä 29. helmikuuta 2004, että nyt katsoja tiedät siitä, että karkauspäivä tulee, että Haitin presidentti lähti maan pakoon. On pakko sulta kuitenkin kysyä se, että sä tässä kuvaat, kun joku kirotaan joku maa ja se käyttäytyy täysin Jumalan sanan vastaasti, niin se on todellisuutta. Ja se toimii, kun ei näistä oikein ole selvää, että Kyllä. Näistä demoneista puhutaan ja henkivalloista. Ja tänä päivänä, kun joku eurooppalainen kristitty, entinen kristitty maa on menossa niin kuin yhä vähemmän uskoon, niin sillä on seuraukset. Tuo on ehkä ääritilanne sellainen, missä näkyy, mitä pahuus tekee. Kyllä se pahuus oli käsin kosketeltavaa. Muistan silloin, kun oltiin siellä presidentin palatsin aukiolla ja nämä mielenosoitusporukka tuli sinne aseiden kanssa ja osoitti aseella tähän ja siinä tuli muutaman sekunnin hetkessä, että tähänkö pastori Maran tie päättyy ja nostin vain käden ylös ja sanoin, että in the name of Jesus, you stop.
Eli Jeesuksen nimessä pysähdyt ja lähdin kävelemään häntä vastaan, että ainoa fyysinen kipu jäi vieläkin tuntuu välillä, niin se pyssyn piippu painoi tänne sen jäljen ja sitten tämä mielenosoittaja ja vastavallankumouksellinen lähti juoksemaan karkuun. Huoltoasemia sytytettiin tuleen, koko maa valui anarkiaan ja me pakenimme silloin sinne YK:n suojiin. YK oli linnoittautunut 5 000 sotilaalla niin omalle varikolle, ajaneet omat panssarivaunut eteen, eivätkä puolustaneet kansaa. Että tämmöinen on, kun on kirous. Päästiin sieltä sitten, kiitos Jeesus, niin päästiin turvallisesti pois sieltä. Onko tilanne yhtään parempi? Tilannehan meni sitten vielä eteenpäin, että Haitilla on mielenkiintoinen tilanne. Siellä on 2 miljoonaa kristittyä, jotka on tosi palavasti uskossa. Ne rukoilee päivin ja öin ja sitten siellä on myös tämä voodoo. Noita tohtoreita on paljon. Paljon on luonnonuskontoja. Tämmöistä kirousta on paljon. Mutta nyt mun täytyy sanoa ilokseni todeta, että kirous on väistymässä. Sinne on Jumalan voima on voittamassa ja tästä mentiin vielä eteenpäin pari vuosikymmentä vuoteen 2010. 12. päivä tammikuuta Port-au-Princessa 7,1 Richterin asteikolla tapahtunut maanjäristys vaati 320 000 ihmisen hengen ja 2 miljoonaa jäi asunnottomaksi. Ja mun täytyy sanoa, että mun piti olla, kun mun vuosittainen lähetysmatka on ollut Haitille aina tammikuussa, niin täytyy sanoa, että kiitos Jeesus, että Jumala järjesti esteen, että tammikuinen lähetysmatka tehtiinkin juuri niin, että palasimme 19. joulukuuta 3 viikkoa ennen täydellistä tuhoa Haitilla ja sitten kun tämä maanjäristys oli tapahtunut, niin ystäväni pastori Max Philip niin kysyi, että et hän unohda Haitia. Ja se oli aika erikoinen juttu silloin jouluna, kun olimme siellä, tai juuri ennen joulua, niin Max Philip ja hänen vaimonsa Dennis niin teki semmoisen juhla-aterian, kirkossa saarnattiin. Meillä oli valtavan hyvä lähetyshetki siellä ja haitilaisethan on hyvin pidättyväisiä. Ei nainen ei halaa miestä ja näin, että ollaan hyvin konservatiivisia. Niin silloin tämä Max Philipen rouva niin halasi minua pois lähtiessä, antoi suukon molemmille poskille ja sanoi, että Pastor Martti, if we don't see, we'll see in heaven. Että jos me ei enää nähdään taivaassa ja kun tuo 12. päivä tammikuuta 2010 tuli, niin hän oli jäänyt raunioihin ja Max Felipestä tuli 1,5-vuotiaan, 6-vuotiaan ja 9-vuotiaan tytön yksinhuoltaja isä. Ja silloin hän sanoi, että pastori Mara, älä unohda Haitia. Niin me lähdimme viemään avustuskuormaa. Ei ollut mitään resursseja. Syntyi Apua Haitille organisaatio ja saatiin rakentaa sinne taloja Timonetteen, Markkiin ja me olemme vielä siellä töissä. Siellä on vankilan lähetystyö tänä päivänä. Aivan. Sä oot liikkunut eri puolilla myöskin USA:ssa aika paljon näissä lähetystehtävissä. Sulla on paljon ystäviä ja verkkoja ja monenlaisia riskejäkin matkalla on ollut. Ja ihan tuorekin tällainen tapahtuma on, jossa voi sanoa, että jossa näit Jumalan käden voiman. Käytkö siitä läpi? Kyllä mä voisin ottaa ihan vähän myöhemmin. Nyt me mentiin niin syvälle tähän Haitin asiaan ja tähän pahuuteen. Ja musta on aika hyvä korrelaatti verrata tänne Suomeen, kun täällä ihmiset ei ihan ehkä tiedä, mitä on pahuuden. Raamattu sanoo aivan selkeästi, teillä ei ole sota lihaa ja verta vastaan, vaan teillä on avaruuden henkivaltoja vastaan. Ja meidän pitää rukouksessa murtaa. Meidän pitää ottaa joka päivän ylle Jeesuksen veren suoja ja muistaa se, että vaikka me olemme sielunvihollisen maalitaulu numero 1, me ollaan Jumalan varjeluksen ja suojeluksen 1. Ja tuolla Haitilla sitten vielä niin palataan siihen, niin maanjäristyksen seurauksena vankilamuurit murtuivat
Ja noin 4000 vankia pääsi Port-au-Princen vankilasta karkuun. Ja nyt nämä jengit, jotka ovat riehuneet siellä ja ottaneet vallan, murhanneet muun muassa presidentin, niin ne ovat näitä vankeja, jotka ovat sitten jengiytyneet ja tappelevat keskenään. Ja täytyy sanoa, että kiitos Jeesus, me saamme ruokkikaa nälkäiset avun. He on mukana töissä, paikallisseurakunnat tekevät ruuan. Ja sitten me adoptoimme, tai emme adoptoineet, vaan olemme tukeneet Sonia ja Tseria Apua Haitille -järjestö. Niin maanjäristyksestä alkaen pojat jäivät ilman vanhempia, niin he ovat kouluttautuneet pastoreiksi ja tekee tätä vankilatyötä. Ja täytyy sanoa, että me saamme joka kuukausi niin rohkaisevat raportit. Vankeja tulee uskoon ja he saavat maittavan ruuan ja Jumalan palveluksen siellä, että Jumalan työ menee eteenpäin. Ja mä uskon, että Haitista tulee vielä se Karibian helmi, hengellinen keskus ja työ menee siellä eteenpäin. Sä sanoit, että siellä on kuitenkin jo aika iso jäännös, voiko sanoa, jotka rukoilee lakkaamatta, niin se pitää kehityksen menossa juuri tähän parempaan suuntaan. Kyllä. Ja täytyy sanoa sen verran, meillä kävi yhdellä matkalla, niin oltiin menossa Dominikaanisen puolesta linja-autolla sieltä Port-au-Princen Maipassesta, rajanylityspaikasta Maipassesta, mikä on nyt suljettu Port-au-Princen kautta Pétionvilleen. Ja linja-autossa oli raskaana oleva nainen, ehkä noin 7-8 kuukaudella ihan viimeisimmillään. Ja hän sai tämmöisen, voisi sanoa tämmöisen voodoo-kohtauksen, että hän rupesi sätkimään siellä ja heittelemään. Ja sitten hänen vatsansa oli iso, niin hän rupesi hakkaamaan sitä vatsaa siellä. Ja mä menin sitten siinä Heinäsuon kanssa tämän naisen luokse ja rukoilemaan ja pidettiin käsistä kiinni, että ei aiheuttaisi vahinkoa sille syntymättömälle lapselle. Ja bussissa oli aika paljon kristittyjä, ehkä puolet kääntyi myös rukoilemaan siinä ja mä koin sen valtavan pahan voiman. Aivan jäätävän pahan voiman ja sitten Jukka näki, että mun takana oli semmoinen musta hahmo ja mä koin, että hän iski niin kuin tikarilla, näkymättömällä tikarilla mua selkään. Ja rukouksen kautta me saatiin vapautettua tämä nainen. Se oli puolen tunnin tai tunnin taistelu siinä bussissa ja hän sitten jäi läähättävänä, aivan hiestämärkänä makaamaan siihen haukkohenkeään niin kuin kala kuivalla maalla ja hänet autettiin sitten eteenpäin, että Jeesuksen nimessä se käskettiin pois. Ja sitten kun me päästiin sinne pastorin kotiin ja majapaikkaan, niin mun selässä sattui siinä kohtaa, missä oli tämä näkymätön, minkä Jukka näki siinä tämä niin kuin tikari tai millä iskettiin mua selkään ja oli vähän niin kuin tälleen, että hyvä, että pääsi liikkumaan. Niin punainen tulikuuma läikkä tällä kohdalla ja se kesti noin viikon verran ennen kuin se parani täysin. Niin me ollaan todellisten pimeyden voimien kanssa tekemisissä, mutta loistava uutinen. Nimi Jeesus on kaiken tämän yläpuolella. Aamen, joo. Kyllä noita tällaisia kokemuksia sun muutaman 10 vuoden historiassa niitä on paljon. Kyllä. Mutta tämä on niin kuin nyt Haitista ja ehkä tästä tuoremmasta päästä. No, mitä haluat nyt nostaa sellaista, jonka haluat tuoda? Tässä on 10 minuuttia loppuun aikaa, niin minkälaisia suuria asioita, joissa Jeesuksen nimi tulee korotetuksi? Mä haluaisin korottaa Jeesusta nimenomaan siinä, että meidän kaikkien ei tarvi olla pastoreita. Meillä jokaisella on oma hieno paikka kristittynä Jumalan puutarhassa. Ja jokainen työ on arvokas ja tärkein lähetyskenttä, niin on meidän jokaisen koti. Ja se oma ydinperhe lähipiirissä ja paras todistus on melkein siinä, kun ihmiset tietävät ennen kuin me sanotaan, että me ollaan kristittyjä, niin he tietää meidän elämäntyylistä ja muuta. Tietysti tämä paljastaa, että nyt on baptistipastori ja näin että tullaan hakemaan apua. Ja musta oli erittäin ihana asia eilen, kun menin Ylistaroon
ensin raitiovaunulla rautatieasemalle, niin mulla oli tämä Raamattu kainalossa ja sitten kun olin pukeutunut täsmälleen tähän samaan asuun ja lippalakki päässä, niin yksi nuori 28-vuotias kaveri tuli juttelemaan mulle, niin sanoi, että mä uskasin tulla juttelemaan sulle, kun sulla oli tämä Raamattu kädessä ja sitten sulla oli lippalakki. Saanko mä kertoa mun elämäntarinani? Ja tämä nuori mies kertoi koko elämäntarinan. Mulla oli junanlähtöön vielä aikaa noin 35 minuuttia, niin hän rukoili uskoon tulorukouksen ja sanoi aamen samalla minuutilla, kun tuo Seinäjoen juna kurvasi siihen asemalle. Ja sen jälkeen ollaan jo parin kertaan oltu puhelinyhteydessä ja hän sanoi, että masennus, väsymys, epätoivo ja tämmöinen tiedottomuus lähti hänen sydämeltä. Ja me nähdään tuossa Yövalo-ohjelmassakin, niin tulee useita satoja tekstiviesti, rukouspyyntöjä kaikkia. Ja mut on yllättänyt se tieto, että kuinka paljon ihmisiä valvoo öisin. Aivan, joo. Eli tämä Yövalo on, kerrotko se, missä tämä Yövalo on aivan loistava TV7-kanavan yöohjelma suunniteltu ihmisille, jotka jonkun asian takia valvovat yöaikaan. Joku saattaa olla, sanotaan, että on normaalistikin valvovia ihmisiä, jotka ovat työn takia, vuorotyön takia, tarvitaan lentoasemalla, metrojunia, varikolla, sairaaloissa. Vuorotöitä on monia eri lajeja. Tämä on sitä normaalia valvomista yöaikaan ja sielläkin on tullut ihania viestejä, että katsotaan taukohuoneessa tai näin, lähetetään joku rukouspyyntö. On tullut jopa kiitosaiheita, mutta aika moni tänä päivänä valvoo mielenterveyden, päihteiden, huumeiden, kaikkien elämää tuhoavien voimien, peliriippuvaisuuksien, seksiriippuvaisuuksien, kaikkien näiden asioiden tiimoilta. Jos ei ole rauhaa sydämessä, niin se uni ei tahdo tulla silmään. Ja mä oon aina sanonut, mulla on hyvä vinkki kaikille. Älkää laskeko lampaita, puhukaa paimenelle. Se on paljon parempi. Aivan. No juuri kun tuo sanoma, mitä sä tässä oot tuonut vahvasti esiin, kun tässä ajassa se on niin kuin käännytty pois, kansa on kääntänyt katsensa pois ja kuinka tärkeää se on, että silloin on oma hintansa ja seurauksensa, kun me luovumme Jumalasta. Kyllä. Mä näen sen, kun teen katsoja voi vähän ihmetellä, että miten on tämmöinen asu, niin Jumala antoi tässä viimeisen 10 vuoden aikana mulle musiikinopettaja sanoi, että saat 5, kun et laula, niin hän antoi mulle tämmöisen räppimusiikin. Puhutaan siitä toisella kertaa enemmän, mutta se on avannut ovet nuorten sydämiin, se on avannut kouluihin, se on avannut lähetyskentille ja se on sitä kieltä, genreä, mitä nuoret haluaa kuulla. Meillä on aika isätön yhteiskunta. Ja se arvojärjestys, mihin mä oon kasvanut, mäkin on niin vanha, että mä oon käynyt kansakoulua, Myllykylän kansakoulua. Ja meillä oli joka aamu, niin oli aamun avaus Urkuharmonilla. Kansakoulun opettaja Hakonen soitti jonkun virren sieltä ja laitettiin kädet ristiin ja siunattiin päivän työ. Meidän lipussa on risti ja nyt tuntuu, että se on tämän vokettamisen ja tämän kulttuurin ihan kaikki pitäisi olla tasa-arvosta ja kaikilla pitäisi olla oikeuksia ja heitetään se kristinusko ihan niin kuin romukoppaan ja tuodaan muut arvot. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että yhteiskunta, niin kuin toinen aikakirja 7.14 sanoi, että jos minun kansani ei käänny pois pahoilta teoltansa, kadu syntejään, pyydä niitä anteeksi, niin silloin ei ole hyvä olla. Mutta jos kansa kääntyy, katuu niitä syntejään, tekee parannusta, silloin minä kuulen taivaassa, annan heidän syntinsä anteeksi ja teen heidän maansa terveeksi jälleen. Mun täytyy sanoa, että meidän maa on sairas tällä hetkellä. Joo, kyllä. Ja monellakin tavalla sosiaali- ja terveysministeriöllä on suuri akuutti huoli nuorten mielenterveysongelmista. Kyllä. Ja nyt täytyy sanoa siihen, että se mikä on ihana asia,
kun mennään, tämmöinen 60 kaverikin, pastori, kun menee niin nuorten pariin, niin kun laittaa lippalakin päähän ja vie räppäämällä sen sanoman. Joku rehtori on sanonut, että meidän kouluun ei saa tulla puhumaan Jeesuksesta, mutta tervetuloa räppäämään tänne Jeesuksesta. Se on se kieli, otetaan vastaan ja se kuunnellaan. Ja se on se, mikä uppoo näihin nuoriin. He tarvii kuuntelijaa, he tarvii sitä kanssaolijaa, sitä, joka on lähellä. Ehkä sitä vähän vanhempaa kaveria, joka sanoo, että hei, luetaan yhdessä Raamattua. Täältä Jumalalta tulee se apu. Sä oot ollut ainakin Espoossa, mutta monessa muussakin päin Suomea isoissa kouluissa. Kyllä. Ja tavallaan se on avannut sulle tietää, että kysyntää olisi paljon enemmän kuin ehtisit käydä. Kyllä. Ja täytyy sanoa, että muutamissa kouluissa on ollut ihana. Ensin siellä opintojen ohjaajakin tuli erässä koulussa sanomaan, että meillä on 57 eri kansalaisuutta. Ja hän tuli vakoilemaan sinne luokan tunnille, uskontotunnille, että kuinka vaarallista materiaalia on mitä siellä esitetään. Ja tunnin jälkeen sanoi, että hän suosittelee kaikille ja sitten pidettiin yhteinen tilaisuus ja sinne tuli lähestulkoon kaikki eri maista, eri kulttuureista, eri uskontokunnista ja siinä tavallaan Jumala antoi semmoisen viisauden, että mä haastoin heidät tutustumaan. Mä sanoin, että mä oon löytänyt elämäni Jeesuksen. Hän on se erityisasiamies, joka on tehnyt mun elämän kuntoon ja antanut seikkailullisen ja upean elämän. Ja mä haluan jakaa sitä, mitä mä oon löytänyt. Mä en ole tuputtamassa sulle väkisin, mutta mä haastan sut, ota selvää tästä ja siinä kun on kuunneltu näitä nuorten asioita, niin se on aika hyvä ja sanotaan ehkä mielenkiintoisin asia nyt tulee sulle vähän yllätyksenä tässä räpistä kesken ohjelmaa, en nouse ylös, mutta oltiin Turussa taiteiden yössä ja kaikki kiersivät meidän Jeesus-asuntoauton hyvin kaukaa. Ihmisethän tulevat sinne ehkä vähän juhlimaan ja ottamaan alkoholia ja muuta näin, niin sitten mulle tuli kun oli orkesteri siinä takana, tuli räppi. Kuka sä oot? Mitä sä teet? Minne sä meet? Sua kantaa elämän syvemmät veet. Tää usko ei ole mitään luulemista. Tää on Jumalan äänen kuulemista. Ja kun sä dokaat, ja kun sä mokaat, ja vie vieraan muijan pokaat, ja kun sun koko elämä menee ihan vikaan, ihan katuojaan, niin Jeesus kelaa sun hommat himaan. Jeesus on mun juttu. Onks se muuten sulle tuttu? Tuu meidän kanssa rukoilee ja juttelee. Kynnys on 0. Suomalainen taiteiden yön kulkija, humalainen kulkija, tuskissaan oleva kulkija, väsynyt kansalainen, meidän veljemme tulee siihen Jumalan läsnäoloon, kun se oikein kutsutaan. Mä kiinnitin huomiota tässä, kun sä puhut, niin sä puhut niin selvästi, vaikka se tulee englanniksi tai suomeksi, niin siitä saa kuulija hyvin selvän. Joo, kiitos. Se on ihan ihme ja täytyy sanoa, että toivoa on joka paikassa. Evankeliumi on ilosanoma. Me julistetaan sitä ilosanomaa ja mulle monta kertaa sanotaan, että kysytään, että kauanko on aikaa, tuleeko maailmanloppu, onko nyt sota, mitä tapahtuu. On paljon murheellisia uutisia. Kuullaan sodista, maanjäristyksistä, tsunameista. Me ollaan menty aikamoista kriisitilannetta. Ensin koronakausi. 3 vuotta sitten Ukrainan sota on 3 vuotta. Korot on noussut, energian hinnat on noussut pilviin. Monet perheet natisevat liitoksissa. Laskupino kun tulee ovelle, niin rakkaus tahtoo lentää ikkunasta ulos. On tuskaa, on murhetta ja kaikkea. Ja mä oon sanonut kaikille kristityillekin, älkää murhtiko. Raamatus on äärimmäisen hieno sana. Siellä on 366 kertaa. Älä pelkää. Siellä on muuten karkauspäivän vuodellekin, niin sillekin on oma sana, että älä pelkää. Ja sitten Raamatussa on 8724 lupausta jokaiselle kristitylle ja sanoo, että ottakaa näistä lupauksista kiinni. Matteus 6:33, se on hieno. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu teille annetaan. Mitä ikinä te anotte, sen minä teille annan. Niin mä haluan sanoa tämän rohkaisuna, että ei ole mitään pelättävää.
Ei ole mitään, että me ei voitaisiin olla Jumalan läsnäolosta ja rohkaista. Ei ole täydellistä kristittyä, ei ole täydellistä seurakuntaa. Yksin Jeesus on täydellinen, mutta me ollaan rohkaisijoina ja kanssakulkijoina. Ajaa minuutin aikaa, niin sä sano meidän katsojille, mitä Pyhä Henki antaa sanottavaksi. Ole hyvä. Mä haluan sanoa sulle, rakas katsoja, ota Jeesus erityisasiamiehenä sun pelastajana vastaan ja sä voit käydä tähän rukoukseen, heittää kaikki sun murheet. Kiitos rakas Jeesus, pyhä kaikkivaltias Jumala. Me kiitetään siitä, että poikasi Jeesus on kantanut Golgatan ristillä kaikki meidän sairaudet, kaikki meidän taakat. Me kiitetään siitä, että eilinen on mennyt, huominen ei ole vielä täällä. Tänään on pelastuksen päivä. Avaan sydämeni sinulle. Tule mun sydämeen. Kiitos Jeesus siitä, että sinun nimi on kaiken elämää tuhoavien voimien yläpuolella, kaikkien sairauksien yläpuolella. Ja kiitos siitä, että sinun nimessä saan voiman antaa kaikille anteeksi, jotka ovat kävelleet yli minun elämässä. Ja anna myös itselle anteeksi. Olkoon kivut, tuskat, masennukset, kaikki sairaudet haudattu merten syvyyksiin Jeesuksen nimessä. Kiitos, että olet lunastajani ja vapahtajani. Aamen. Joo, kiitos tästä ensimmäisestä ohjelmasta. Toisessa ohjelmassa menemme muun muassa Jumalan suureen varjelukseen sun näillä eri matkoilla, niin niistä tarkemmin sitten. Aamen. Ja tuossa unohtui vielä sanoa, ettei jää asiavirhettä, niin Jeesus sanoi 2000 vuotta sitten, että nyt on viimeinen minuutti, nyt on se viimeisen minuutin viimeinen sekunti. Ole valmiina, tee hyviä asioita ja pysy rukouksessa. Siunausta sun elämään. Aamen, kiitos. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, niin lähde tukemaan sen tuottamista soittamalla numeroon 0600 02030. Puhelun hinta on noin 13 €. Tai lahjoita ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8617. Kiitos lahjastasi.